No terve. Jees. Mepä kävin hakemassa tuolta mehiläispesiltä tarhoilta pois niitä hunaja-osastoja. Laiteltiin silloin pari päivää sitten Tainan kanssa niitä pakolevyjä sinne ja nehän oli tyhjentynyt nyt hyvin mehiläisistä ne hunaja-osastot ja auto on täynnä hunajaa nyt sitten. Ja nyt olisi tarkoitus nostella ne laatikot tänne kylmiön puolelle ja asetellaan ne tänne sitten vielä kuivumaan. Elikkä semmonen projekti. Ja sitten me lähdetään vielä hakemaan tuossa vasta parilta tarhalta, niin lähdetään hakemaan sitten vielä lisää. Täällä on nyt sitten viime kerralta jo muutama laatikko tuotu. Ja tänne tuodaan nyt lisää, molemmin puolin. Ja systeemi on se, että tuollahan on puhaltimet tuolla ylhäällä. Nuo puhaltaa tänne päin ilmaa. Ja immeivät sitten samaan aikaan, eli ilma menee tuolta raosta tuonne. Eli tästä laatikoiden alta kulkoo jatkuvasti. Sieltä puhaltaa ja sieltä sitten menee takaisin. Eli ilma kiertää näin. Ja nyt sitten kun ilma menee myös tuosta, niin se tekee myös vettoa näiden laatikoiden läpi. Eli ilma liikkuu tästä laatikoiden läpi. Sitten me laitetaan tänne lämpöjä päälle, eli ei ole kylmiö niin kuin jäähytys päällä, pelkästään puhaltimet ilmankierto. Ja sitten pidetään tuo kosteuden poistaja, tuo nyt on aika pieni, mutta se riittää ihan hyvin. Kosteus poistuu pikkuhiljaa letku seinän läpi pihalle. Siitä se tiputteloo sitten ja hunaja kuivuu. Näähän nyt on tietysti valtaosa hunajista ihan riittävän kuivaa, ne on hirmu hyvin peitetty ja näin, mutta sitten on semmoista, mikä on tässä vielä niin kuin loppukesästä viime aikoina kerättyy, se on aika kosteita. Niin saadaan sitä kuivatettua siinä samalla, eikä sitä nyt ole haittaa sitten vaikka tuo muukin hunaja, jos sieltä vielä pikkusen kuivuu. Tosi jos se on hyvin peitetty, niin se vähän heikommin siitä enää pystyy kuivumaankaan. Kerrotko ystävillemme siellä ruudun takaa, että miksi se pitää kuivattaa? Miksi sitä ei voi suoraan vaan ottaa? Hunaja pitää tietysti kuivattaa sitä varten, jos se kosteusprosentti on liian iso, niin se hunaja rupeaa käymään siinä purkissa. Eli sitä varten nyt varmistellaan, että on riittävän kuivaa se hunaja ennen kuin käydään linkoomaan. Linkoustilat on sitten siellä valmistelussa kanssa, niin päästään sitten kohta tekemään sitäkin hommaa. Nyt oli ajatus aina tuossa vähän teippiä ottaa ja se pikkusen merkkailee, eli pistetään toiselle puolelle nyt ainakin, kun meillä tulee sillä tavalla vähän niin kuin kahta eri lajia. Me haluan semmoisilta tarhoilta, mistä on ainakin varma, että niissä ei ole tattaria. Eli juurikassa nyt ei lähiseuvuilla tattaria kasva, niin siinä ei ole tattariaromia. Ja sitten muita pistetään vähän erikseen, missä nyt mahdollisesti voi sitä tattaria olla. Sitä ei välttämättä hirveästi ole, mutta tattari antaa aika voimakkaan aromin, niin otetaan sitten vähän niinku erikseen ja saadaanpahan vähän erimakuisia hunajia sitten. Just menisin sanoa samaa, että voidaan sitten maistella, että millä tarhalla oli paras. Niin just. Mistä tänne tuli mehiläisiä? Niin se vaan yhtäkkiä tuli. Herran jestas. Ne tuli minun mukaan. Äkkiä karkuun. Äkkiä karkuun, eli tyhjentelemään autoa. Mitä mä kirjoitan tähän toiselle puolelle? Kirjoita siihen vaikka tattari. Joo. Täällähän näitä laatikoita nyt sitten on. Ja siinä. Tässä on edessä on juurikasta ja sitten tuosta tuonne päin on toiselta tarhalta. On tässä sen verran nyt laitettavaa suojaa. Noissa kuitenkin yksittäisiä mehiläisiä noissa laatikoissa on jäänyt sieltä tarhalta. Niin salamatkustajia. Niin. Ei ole kiva ottaa silmäkulmaan piikkiä. Tuossa on tuommoinen vähän kevyempi. Just sinne noin, hyvä.
ehkä vähän tänne, jos toisen pitää mahtua siitä vielä. Pikkusen joo. Siitä kun työnnät. Hyvä. Näin. Se siihen ja ei kun lisää. Kyllä siinä vähän tattari tuoksahtaa. Aromi ekspertti. Tattarissa on voimakas tuoksu. Siellä näette kun mehiläinen syntyy. Siellä niitä on syntymässä. Jaksaskohan tää nostaa tuonne ylös? Anna mie auta. Voi hyvänen aika. On se siellä. Saa vähän urheilla. Vielä muutama. Nonni. Ne oli siinä. Tässä on nyt tosiaan tämä erä. Siinä on juurikka ja sitten toinen tarha. Nyt lähdetään vaan hakemaan lisää. Niitä pakojahan laitettiin viimeksi ja vielähän sinne tänään laittelin sitten lisää pakoja. Joutuu muuten tätä väliseinääkin vähän siirtämään, että saa seuraavat trukkilavat. Tuohon tulloo sen verran noita. Eivät mahu yhden, mutta lähdetään jatkamaan hommia. No niin, saavuttiin tänne seuraavalle tarhapaikalle. Lassi tekee täällä vähän polkua meille. Tehdään oikoreitti tuohon autolle, kun eikä hattu perruttaa nyt tuonne Vihasen pesän luo tuota auton perään. Niin me viiään tätä kautta. Jäi trimmeri nyt tuonne pihaan. Eiköhän näin nyt mene. On meillä hyvät suojavarusteet, niin. Ei polta nokkoset hirveä. Täällä on paljon nokkosia. Kun ei vaan kaavuta näihin. Totta. Pitää poleksia sen verran hyvin tänne. Aloitetaanko myös siitä? Aloitetaan. Niin, täällä on kyllä. Joo. Täällä on tätä kantamista. On. Tää on tyhjentynyt hyvin. No hyvä. Niin auta. Lasketaan vaikka tuohon alemmas. Lakkosia, jos en otka. Ehkä tää, onks tää kumpi on painava? Se on maalaisia. No minä otan tämän. Se on valtavan painava. Oi jes! Ja no. Ota jos minä kyykkään tuohon matkalle. Yritä kestää pystyssä. Tää on ihan yhtä painavaa tää on tääkin. Elää hyvänen aika, eihän siihen. Elää kuolla. Täällä on monttuja. Onneksi tuli nuo kumpparit otettu. Niin. Mutta ei oo niin lämmin mitä oli viime vuonna. Niin. Hiki valluu lopaa. Oi, kyllä sormivoimat kasvaa. Lentelee kuitenkin ja näköjään taas tuo mikki kiinnostaa aika paljon. Mutta tosiaan tästä otettiin 2 pois ja pako siirrettiin nyt taas alemmas. Ja nyt tuossa on taas 2 tyhjenemässä, eli parin päivän päästä sitten tullaan noita hakemaan. Nyt lähdetään pois. Mulla on niin liimautunut täältä niskasta, kun tää on kastunut ja tikkoillut ja vettä satanut. Tää kangas ihoo kiinni, että sain kaulaan tuossa muutaman piikin jo tuon kankaan läpi, mutta apiterapiaa joo. Joo, kai se pitää yrittää vielä ainakin yhdeltä tarhalta käydä tänään hakemassa.
Nyt on siis jo ilta. Ollaan Iltatöitä. iltavuorolaisia. No niin, saavuimme pihaan ja tyhjennettähän autoa. Tuossa nyt jää vielä huomiselle tarhoja. Vettä kävi satamaan sen verran myöhään, niin jätetään. Mullakin on niin liimautunut ihoon tää haalari, että piikkiä tullut kaulaan. Niin ehkä parempi nyt huomenna sitten varustautua paremmin tähän hommaan. Nyt tyhjennetään auto ja sit laitetaan ilmankierrot päälle ja vähän lämpöjä ja semmoista. Ei se mitään se. Huono ote on. Kiitos. Ei mä hukku yksi enää tän jälkeen. Eikö? Tää tuolla lavoja lisää. Eli yksi vielä. Niin. Nyt on siis sen verran tavaraa tuolla, että suoritamme tämän väliseinän siirron. Tähän pitää saada toinen lava, että saa lisää näitä mahtumaan. Sitten on nyt päälle voinut jyrytä. Se on eurolava, se on liian pieni. Ei. Ja kas näin. Saimme lisää tilaa. Very strong woman. Nyt ehkä tarvitsen apuasi. Mistä mä kiikutan nyt pois? Kiikuta johon. Tää anna olla siinä, niin mie kiikutan. Musta on tuohon seikkaan. Joo, täällä vähän meikäisiä. Ja kas näin. Sama homma jatkuu. Eli nyt saadaan taas ilma kiertämään tieltä tuolta alta ja pieltä. Ja sit se kyllä liikkuu laatikoissakin. Semmoset systeemit. Muutama laatikko on autossa vielä, mutta huomenna on noita tullut lisää. Se oli siinä. Nyt me veritän tänne vähän sähköjä, niin saadaan lämpöjä ja mikä tää? Kosteuden kerran ja kosteuden poistokone päälle. No niin, nyt meillä on täällä virtaa. Patteri on ollut näissä hommissa, niin siinä on vähän mehiläisen kakkaa. Kosteuden kerääjälle virta. No vitsi, no niin, meni. On ne välillä vähän laitoksia. Katsotaan lähteekö tää päälle. Lähti hyvin. Rupesi ilma liikkumaan. Tuolla on teippi. Seinässä on reikä.
reiästä pujotellaan nyt tämä letku. Siirretään vähän pöytään, niin mahtus pujottelee. Se menee siitä suoraan ulos. Noin, nyt siitä ei mahdu tulemaan mehiläisiäkään, kun se on sen verran tiivis. Onhan sitä ihan reilusti näköjään. Tuo liitetään sitten tänne. Noin. Nyt valluu vesi pihalle. Noin. Se on hyvä. Sen nimi on hyvä. Sitten virtapiele. Poveri on, ei tarvi olla ihan täysillä. Laitetaan ensin johonkin puoleen väliin. Ja katsotaan sitten. Meillä on tossa mittari toisella puolella. Seuraillaan vähän tuota lämpöä, että joku semmonen 25 niin on ihan hyvä. Ei tarvii liian kuuma olla, mutta silleen, että kuitenkin sitten lähtee tuo kosteus siitä irtoamaan. Ja hunaja pysyy notkeena, kun aloitetaan linkoaminen. Nyt pitää käydä tuolta ulkonta napsauttamassa vielä nuo puhaltimet. Joo, tästä laitetaan noin. Nyt lähtee niinku periaatteessa kylmiö päälle. Siinä jauhaa. Eli kompurakin lähti nyt päälle, mutta kompura sammutetaan tuolta sisään. Sitten jää vaan puhallukset pyörimään. Ja sammutetaan tuolta. Nyt sammu kompura. Jäähytys ei ole päällä. Mutta ilma kiertää, niin kuin näette, niin helmat lepattaa. Eli ilma liikkuu aika voimakkaastikin täällä, mittarit heiluu ja näin. Nyt vaan jäähän seurailemaan. Toinen juttu sitten, niin nyt pitää saada nämä ovet silleen aika tiiviisti kiinni. Siinä on nimittäin semmonen juttu, että nuo mehiläiset kun löytää tuonne, niin sitten ei tarvi kummonen rako olla, niin on nimittäin koppi täynnä mehiläistä ja ei oo kivaa niitä uudelleen puhistella noita laatikoita mehiläisistä. Nimimerkillä kokemusta on siitäkin. Elikkä just ei noin vaan tehdään näin. Kunnon paukautus ja sit me vielä käyn teippiin noihin nurkkiin tuommosia. Kyllä ne vähän jo kahtelut. Ne on varmaan noita mitä me tuossa pölläyteltiin vielä äsken. Tää ovi on kans vähän semmonen. Oikein kunnolla kiinni. Ja viime vuonna työnsin ihan urskii tänne. Taian työntää vähän nytkin tuonne. Noihin nurkkiin, niin se kyllä pitää. Semmosta. Jokohan uskaltais avata tää hupu. Siet uskalla. Pien vielä. Ennen kuin poistun tän kontin. Mut nyt on tosiaan nää hunajat sitten kuivumassa ja nyt niitä on sieltä pesiltä käyty ryöväämässä. Eli kunhan ne nyt hetken tuossa kuivuu, niin sitten voi aloitella sitä linkoushommaa. Eli näin tää prosessi etenee. Mut semmoista, pistäkähän peukku jos tykkäsitte videosta ja kiitoksia tosiaan katselusta. Ja mikäli kysymyksiä ja ajatuksia heräsi, niin ei kun vaan sinne kommentteihin. Niin ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Palataanhan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.